Tervetuloa mukaan yhteiselle tekoälymatkalle, jonka aikana tulemme tutustumaan yritysmaailman innovatiivisiin tekoälyratkaisuihin sekä oppimaan tekoälyn hyödyntämisestä työelämässä. Tulemme keskustelemaan suomalaisen tekoälyosaamisen nykytilasta ja sen tulevaisuudesta. Minun nimeni on Elisabeth Sanmejel ja tämä on Tekoäly töissä. Tervetuloa katsomaan ja kuuntelemaan Tekoäly töissä podcastia. Sarjassa tutustumme suomalaisiin PK-yrityksiin ja niiden innovatiivisiin tekoälyratkaisuihin. Tänään keskustelemme siitä, kuinka logistiikka-alan toimintoja voi tehostaa ja samalla vihertää tekoälyn avulla. Olen Elisabeth Sanmejel ja studiossa on tänään vieraanamme Jyrki Messo Satu Logistics Oy:stä. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Mukava päästä kertomaan näistä asioista myös muille, mitä ollaan nyt tässä muutaman kuukauden aikana tuumailtu. Joo. Te osallistuittekin nyt Suomen ensimmäiseen puhtaan teollisuuden alan tekoälykiihdyttämöön ja sen tiimoilta ollaan täällä keskustelemassa kiinnostavista asioista. Nykyisin monet logistiikka-alan yritykset varsin aktiivisesti edistää vihreää agendaa monin eri ratkaisuin. Miten sinä logistiikka-alan asiantuntijana näet tekoälyn roolin ehkäpä vaikka hiilineutraaliuden edistämisessä? No, logistiikassa ja nimenomaan tämmöisessä vihreässä siirtymässä niin hyvin oleellista olisi päästä eroon ensinnäkin siitä, että se turha ajaminen jäisi mahdollisimman vähälle. Että tilannehan on valitettavasti se, että kun me katsotaan tuolla merillä meneviä kontteja tai teillä meneviä rekkoja, niin suuri osa niistä on tyhjiä tai ainakin hyvin vajaasti täytettyjä, koska tietysti siinä on se tilanne, että ne kuljetustarpeet ei ole symmetrisiä, että johonkin kun viedään, niin sieltä pitäisi tuoda täsmälleen saman verran takaisin, vaan aina tai useimmiten on se tilanne, että johonkin viedään enemmän kuin sieltä tuodaan. Ja tämä on tietysti haaste noin ylipäätään. Niin me nähdään, että yksi asia on nimenomaan se, ja oikeastaan se tärkein asia, on vähentää niitä turhia kilometrejä. Että ajettaisiin mahdollisimman täysillä autoilla, laivat kuljettaisiin mahdollisimman täysiä kontteja ja päästä siitä turhasta ajosta. Se on varmasti se keskeisin. 100% käyttöaste. Joka on melko mahdoton tavoite, mutta siihen kannattaa aina pyrkiä. Niin, se on tietysti, jos puhutaan tämmöisistä prosenteista, että joku 30-40% tuolla menee tyhjänä. Että jos siitä päästäisiin parikymmentä prosenttia alaspäin, niin se olisi jo hurja muutos. Varmasti. Mutta tietysti on paljon muitakin asioita sitten niin kuin ihan semmoisia, mitkä ei ehkä niin suoranaisesti vaikuta siihen hiilineutraaliuteen, vaan siihen pikemminkin siihen niin kuin työn tehokkuuteen sitten muussa mielessä, mutta nimenomaan tässä mielessä niin me ollaan nähty todella tärkeänä tämä ja sitten tietysti myöhemmin kun puhutaan tästä meidän ratkaisusta, niin pystytään vähän avaamaan sitä, että mitä se sitten niin kuin meille käytännössä tarkoittaa, että mitä me ollaan tekemässä ja mitä sillä saavutetaan. Okei. Onkin niin, että tekoälyllä voi uudistaa liiketoimintoja, kehittää uusia tuotteita ja palveluita ja niiden yhdistelmiä. Tässä teidän prosessissa on nyt menossa sellainen tekoälyratkaisu, joka pureutuu suoraan teidän omiin palveluprosesseihin. Kertoisitko hieman lisää siitä, mistä tekoälykiihdyttämässä valitsemanne ratkaisu lähti liikkeelle? Joo, meillähän on firmassa 3 eri toimialaa, eli me tehdään tullausta ja sitten meillä on ajojärjestelytoimintoja, eli vedetään kontteja tuolla ympäri ämpäri ja sitten on terminaalitoimintoja, eli esimerkiksi kun laivalta tulee tuontikontti Suomeen, niin se pitää tullata, sen pitää odottaa sen tavaran jossain sen aikaa, että se on tullattu ja se on juuri se niin kuin tullivarasto tai tulliterminaali, missä ne tavarat odottaa. Ja tämä meidän ratkaisu, niin siinä se keskeinen asia on, että me pyritään ennustamaan sitä tullauksen valmistumisaikaa.
joka liittyy sitten taas tähän hiilineutraaliuteen ja turhiin kilometreihin sillä tavalla, että meidän asiakkaat, jotka odottaa, että nyt se tullaus sieltä sitten jossain vaiheessa valmistuu, ne saisi tarkan ajankohdan, että se valmistuu esimerkiksi kello 12 tai siinä tietyssä aikahaarukassa, mikä me annetaan. Ja he voivat sitten tilata ne jatkokuljetukset sitten taas sen huomioiden, eikä niin, että tilataan joko rekka sinne kello 8 odottelemaan, että eikö se tullaus jo valmistu. Sitten se lähtee se auto ajelemaan tuonne jotain muuta lenkkiä ja polttaa siinä sitten polttoainetta matkalla. Tai sitten se varataan se kuljetus niin, että se on niin kuin varman päälle. Että se otetaan vaikka vasta huomisaamuksi, joka on taas hirveän huono asia siinä, että meidän asiakkaathan usein odottaa niitä tavaraeriä hyvinkin kiihkeästi ja tavallaan jokainen tunti on niin kuin liikaa. Että jos me pystytään niin kuin ensinnäkin nopeuttamaan sitä, että asiakas saa sen tavaran liikkeelle saman tien, kun tullaus valmistuu, niin se on tietysti hyvää asiakaspalvelua ja myös kilpailuvaltti, mutta myös niin kuin näissä hiilineutraaliusasioissa todella merkittävää, koska sitten ne autot, nehän ei voi odottaa siellä niin kuin satama-alueella. Sitten ne lähtee johonkin muualle, sitten ne tulee taas takaisin ja tämmöistä aivan turhaa ajoa aiheutuu siitä, jos se aika on niin paljon pielessä, että se auto ei nyt vaan kerta kaikkiaan voi jäädä sinne odottamaan. Joo. Eli tämä on varsin asiakaslähtöinen projekti ja nimenomaan siihen palvelun sujuvuuteen kiinnittyvä projekti. Muuttaako tämä jotenkin teidän sisäisiä prosesseja? Tapahtuuko siellä jotain tehostumista? No, tämä helpottaa ennen kaikkea niin kuin meidän terminaalin toimintaa, koska myös se on meidän terminaalin työsuunnittelun kannalta hyvin oleellista, että siellä tiedetään, milloin se tullaus valmistuu. Puhutaan vähän ammattislangilla semmoisesta asiasta kuin pilkutus, joka tarkoittaa sitä, että jonkun tavaraerän tullausasiakirjat on niin kuin kunnossa, että se on niin kuin luovutuskunnossa. Ja siellä meidän terminaalissakin odotetaan tätä pilkutusta, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että me saadaan tullilta niin kuin luovutuslupa. Tai luovutuslupa tavallaan sille tavaraerälle. Ja sen jälkeen siellä vasta voidaan lähteä toimimaan sen tavaraerän kanssa. Että siellä se makaa jossain nurkassa ja vaikka olisi kuinka kuljetuskapasiteettia pihat täynnä, niin se ei lähde sieltä yhtään mihinkään ennen kuin on se tullin lupa. Niin se helpottaa myös heidän suunnittelua terminaalissa, että ne kaverit tietää, että nyt kello 12 puretaan. Tai voidaan luultavasti luovuttaa tämä tavaraerä ja se voidaan esimerkiksi siirtää lähemmäksi niitä portteja, mistä ne lastataan sitten kuorma-autoihin, niin lähemmäksi niitä jo hyvissä ajoin tai tehdä tämmöisiä valmistelevia toimenpiteitä. Miten henkilötyötuntien säästö, tapahtuuko sellaisia? No ainakin semmoinen ennakointi paranee siinä, että me tiedetään, mehän käytetään jonkun verran myös vuokratyövoimaa niin kuin tasaamaan ruuhkahuippuja, niin me pystytään sitten taas tämmöisen perusteella sitä paremmin arvioimaan ja otetaan ehkä vähemmän sitä turhaa vuokratyövoimaa sitten sinne odottelemaan, että eikö tälle nyt voi tehdä jotain. Joo. Tuleeko tämä maksamaan asiakkaalle lisää tämä palvelu? No ei sitä ole ainakaan tässä vaiheessa suunniteltu niin, että tämä on kilpailuvaltti ja me tietysti toivotaan, että me saadaan niitä asiakkaita sillä, että me tarjotaan parempaa palvelua ja sujuvampaa palvelua. Mutta ei ole tähän mennessä lainkaan keskusteltu siitä, että tämä palvelu lyötäisiin jotenkin maksullisena lisäpalveluna sinne niin kuin meidän palvelujen kylkeen. Että tämä tavallaan niin kuin, asiakas näkee tämän niin, että meillä suuri osa asiakkaista tekee näitä tullaustilauksia semmoisen tullausten tilausportaalin kautta. Ja tästä tulee niin kuin sen tullausten tilausportaalin yksi ominaisuus, että kun asiakas on näpytellyt sen tullaustoimeksiannon ja pistänyt siihen kaikki asiakirjat ja muut mukaan, niin sen jälkeen hän voisi seurata sieltä tullausten tilausportaalista sitä, että hetken päästä sinne sitten ilmestyy se ennuste sille, että tämä tullaus on esimerkiksi kello 18 valmis. Ja se on niin kuin se aikaikkuna, mihin se kuljetus kannattaa tilata. Mehän ei ruveta antamaan mitään minuutin tarkkaa arviota näistä, vaan että tämä, mitä se tekoäly sitten tekee, niin se luokittelee nämä toimeksiannot niin kuin tiettyyn määrään luokkia, että me voidaan arvioida, että joku valmistuu tunnissa, joku valmistuu 2, joku 4, joku 6 ja 12 ja näin. Ja siinä ei ole niin kuin mielekästä mennä sen tarkempiin.
Mutta nimenomaan niissä niin kuin normaalisti etenevissä tullauksissa niin se on niin kuin erittäin riittävä se aikahaarukka, mikä me pystytään antaa sillä, että me käytetään siihen vähän muutakin kuin esimerkiksi hihasta ravistelua tai muuta. Joo, eli asiakas saa parempaa palvelua ja pystyy itse näkemään, milloin siellä pitäisi olla sen noutavan auton. Kyllä, joo. Varmasti tyytyväisiä asiakkaita tulee jatkoon. Miten sitten, kun tekoälyn käyttöönotto saattaa muuttaa sisäisiä ja jopa ulkoisia prosesseja aika radikaalistikin, niin miten olette nyt jo huomanneet tai miten ennakoitte, että teidän sisäiset tai ulkoiset prosessit tulee muuttumaan, ehkä jopa haastaa niitä hieman uudelleen muotoilemaan? No tietysti sisäisesti tekoälyhän ei ole mikään niin kauhean tuttu asia kaikille, niin tätä pitää käydä läpi meillä sisällä ja toisaalta niitä mahdollisuuksia, mutta toisaalta sitä, että mitä mahdollisia riskejä myös meillä on siinä, että mitä sitten, jos tekoäly antaakin vääriä vastauksia. Ja sitä tietysti pelätään, että ei uskalleta antaa asiakkaalle sellaista tietoa, missä on sitten esimerkiksi jollain tavalla riskiä enemmän kuin siinä ihmisen antamassa vastauksessa. Ja senkin vuoksi niin kun se sisäinen koulutus tai tiedottaminen näistä asioista on kauhean tärkeää, että esimerkiksi me IT-osastolla ei voida tietää niistä niin kuin toimintaympäristön muutoksista. Sanotaan vaikka, että tullilla jostain syystä tietyn tyyppisten tullausten käsittely rupeaa viivästymään, ne kestää kauemmin. Niin eihän me sitten IT-osastolla tiedetä, mutta ne tullausosaston ihmiset kyllä tasan tarkkaan tietää, että näin on. Ja samoin meidän pitää niin kuin luoda sisäisesti mekanismit, että se feedback saadaan niin kuin sinne järjestelmään, että nyt on tämmöinen ja tämmöinen asia ja ennusteet, joko parametreja pitää muuttaa tai sitten ylipäätään niin kuin jossain tilanteessa ehkä ei voida antaa ennusteita. Niin kuin tuossa kesällä oli vähän semmoinen tilanne, että jos meillä olisi ollut tämmöinen järjestelmä käytössä, niin tullilla oli semmoinen jättimäinen muutos niin kuin uuteen tullausjärjestelmään tavallaan. Ja siinä tuli sitten sen tyyppisiä ruuhkia sinne, että se oli niin kuin tietyissä tilanteissa mahdotonta sanoa, että onko se niin kuin, ehtiikö tullaus tämän päivän loppuun mennessä vai onko se vasta huomenna tai tämän tyyppisiä. Joo, eli teillä haasteita. on ulkoisia tekijöitä, jotka saattaa aiheuttaa riskejä ja joudutte tekemään riskienhallintaa sen takia oikeastaan jatkuvasti. Joo, näin se on varmasti kaikissa tekoälyratkaisuissa, että sehän on viritetty toimimaan niin kuin tietyllä lähtödatalla ja kukaan ei välttämättä edes tiedä, jos se lähtödata niin kuin onkin rikki jollain niin kuin vakavalla tavalla. Ja niin kuin tässäkin, niin yksi parametri on nimenomaan se tullin suorituskyky. Ja mehän niin kuin lähestytään tätä hanketta ja tietysti niin kuin testaamistakin sillä, että meillä on monen vuoden historiatiedot kaikesta, mitä on niin kuin tapahtunut, ja me pystytään niin kuin sitä mallia sinänsä testaamaan. Että jos on niin kuin normaali tapaus, niin se voidaan niin kuin varmistua, että sieltä saadaan riittävän oikeanlaisia vastauksia. Mutta sepä sitten, että jos joku parametri muuttuukin tai joku niistä parametreista muuttuu, niin mitä sitten tehdään? Ja tätähän voidaan niin kuin, tavallaan niin kuin lähestyä samalla tavalla niin kuin esimerkiksi meteorologiassa tehdään niin, että siellä tavallaan, ne ei nyt ole niin kuin välttämättä tekoälymalleja, mutta vähän sama idea, että siellä kun lähdetään niin kuin tekemään ennustetta, niin sehän lähtee niin kuin säähavainnoista. Ja siellä tehdään semmoista, että niitä säähavaintoja niin kuin häiritään, niitä tehdään osittain niin kuin virheellisiksi pikkasen, jotta nähdään, että miten herkkä se malli on niin kuin tavallaan levähtämään jossain vaiheessa sen takia, että ne lähtöarvot on vähän toisenlaisia. Ja se esimerkiksi noissa illan säälähetyksissä nykyisin nähdään se semmoinen käyrä esimerkiksi lämpötiloista, missä on sitten semmoinen sininen aalto, joka ajan mittaan sieltä leviää ja leviää. Niin tämä on juuri sitä, että me nähdään semmoisesta, että miten se ajan myötä se ennuste huononee silloin, jos lähtötilanne on niin kuin toisenlainen. Ja mä ajattelisin, että me voitaisiin jotain tämän kaltaista löytää tässä, että testataan sitä mallia niin, että me syötetään sinne, että yhtäkkiä tullin jonkun tyyppisen tullauksen läpimenoaika onkin jotain ihan muuta. Ja sitten niin kuin varaudutaan sellaiseen maailmaan, vaikka se
ei ole niin kuin mitenkään arkipäivää. Joo. Kiehtova esimerkki siitä, kuinka monitieteellisesti näitä kehitysprojekteja voi tehdä ja mistä voi ottaa mallia. Ehkä ihan yllättävistäkin lähteistä. Niin, kyllä se laaja-alaisuus on aina hyväksi. Tekoälyratkaisujen kehittäminen vaatii aika paljon erilaista hyvin spesifiä osaamista ja semmoista pitkäjänteistä suunnittelua. Miten teillä on löytynyt sitä osaamista? Onko se löytynyt talosta vai oletteko myös käyttäneet verkostoja, ehkä ulkoista palveluntarjoajaa? No tässä tapauksessa, mitä nyt ollaan tekemässä, niin meillä on ajatuksena tehdä tämä ihan talon sisällä, että mulla itselläni on tuolta korkeakoulun maailmasta niin kuin jo 20 vuoden takaa niin kuin jonkunnäköistä niin kuin tuntumaa siitä, että mitä nämä asiat on, ja jonkun verran on myös asioita tehnyt. Ja sitten meillä on yksi työntekijä tämmöisessä Big Data Analytics-koulutusohjelmassa, jossa loppujen lopuksi käytetään ihan samoja menetelmiä kuin mitä me ollaan tässä tekoälykiihdyttämässä käyty läpi. Ja hän on sitten taas sen niin kuin tuoreen osaamisen haltija meillä, mutta kyllä me uskotaan, että tästä me selvitään ihan omin voimin. Mutta sitten jos lähdetään vaikka johonkin semmoiseen, että me tehtäisiin jotain vaikka kuvan tunnistukseen tai johonkin puheen tunnistukseen tai johonkin sen tyyppisen tekstianalyysiin vaikka liittyvää juttua, niin sitten ehdottomasti hankittaisiin niin yhteistyökumppani, joka on tehnyt näitä, että kaikki ei kannata lähteä itse opiskelemaan, mutta tosiaan me lähdettiin niin kuin tässä tapauksessa liikkeelle vähän silleen, että me pystytään tekemään tämä, ja vaikka me ei pystyttäisi, niin tämähän pystyy pitkälti ratkaisemaan myös niin kuin perinteisillä menetelmillä, eli me ei niin kuin hävitä tässä yhtään mitään, vaikka meni syteen tai saveen. Joo, mutta kiehtovaa. Eli teillä on aika harvinainen tilanne siinä mielessä, että teiltä löytyy osaamista sisäisesti. Monet yritykset joutuu varsin pitkäänkin harkitsemaan sitä, että ketä käytetään, minkä hintaista se on ja niin edelleen. Kyllä, se hintalappuhan voi olla hyvin niin kuin epämääräinen joissain tapauksissa ja ehkä just semmoinen protoilulla niin kuin käyntiin lähteminen, niin se voi olla kyllä ihan järkevää, että ei heti ekaksi tehdä sitä jättiprojektia, joka niin kuin ratkaisee meidän kaikki ongelmat, vaan lähdetään jollain liikkeelle ja katsotaan, ratkaisisiko se edes sen. Ja sitten jos on hyviä kokemuksia, niin sitten mennään eteenpäin. Tai jos ei ole, niin sitten vaihdetaan polkua ja tehdään asiaa jotenkin toisin. Mutta mä uskon, että suht pienellä niin kuin alkuinvestoinneilla voidaan kyllä lähteä liikkeelle, mutta kannattaa myös huomioida se, että juttelee myös niin kuin ammattilaisten kanssa, eikä vaan niin, että me tilataan niin kuin tekoälyfirmaa ihmisiä tähän myyntipalavereihin. Se on vähän toisen tyyppinen se keskustelun tarkoitus ja se, mitä siellä kukin edustaa. Mutta niin kuin pyrkiä keskustelemaan ihan neutraalisti tai ainakin niin kuin useamman näitä ratkaisuja myyvän tahon kanssa, että saa semmoisen niin kuin jonkun yleiskuvan siitä, että mitä niin kuin jonkun ongelman ratkaistavuudesta ajatellaan ja sitten toisaalta se, että mitä se maksaa. Kyllä se on niin kuin oleellista. Kyllähän nämä tietysti helposti maksaa jo niin verran. Joo. Ja aika tyypillistä, että jos käytetään luonnollista kieltä esimerkiksi tai kuvan analyysiä, niin siihen joudutaan sitten hankkimaan joku ulkoinen toimittaja. Kyllä. Silloin kun ollaan pelkästään jo hyvin strukturoidun datan alueella, niin se onnistuu itse helpommin. Kyllä, joo. Mitä olette ajatelleet nyt tästä prosessista tuolla kiihdyttämössä ja miltä se on tuntunut tehdä yhdessä ulkoisten kanssa kiihdyttämössä suunnittelua? No mun ja varmasti meidänkin mielestä tämä on ollut niin kuin tosi hyvä juttu siinä, että tämä on niin kuin, tässä on hyvin tämmöinen strukturoitu tämä tapa toimia, että on ollut niitä säännöllisiä toisaalta niin kuin koulutuksia ja tämän tyyppisiä, missä joudutaan myös itse miettimään asioita, eikä vaan, että kuunnellaan luentoa ja sitten unohdetaan koko juttu, vaan joudutaan pikkasen itse pohtimaan niitä asioita omasta näkökulmasta. Ja sitten täältä tulee kalenteriin säännöllisin väliajoin niitä tsekkejä, että missä mennään. Ja se, niin kuin, vaikka
kaikilla meillä on kiireemme ja näin, niin se tavallaan niin kuin pakottaa tekemään niin kuin tiettyjä steppejä kuitenkin jatkuvasti. Ja se, että kuinka moni pääsee kiihdyttämön loppuun mennessä maaliin, niin se on ehkä semmoinen toinen kysymys. Mutta se, että se homma saadaan ainakin niin kuin tukevasti alkuun ja on käsitys siitä, että mitä voitaisiin tehdä. Monilla firmoilla voi olla ongelma senkin kanssa, että esimerkiksi saadaan sinne johdolta sitä rahaa. Mm-hmm. Ja se voi olla jopa vuosien niin kuin prosessi sitten kuitenkin, mutta se on selvä suunnitelma, mitä tehdään ja siitä ollaan keskusteltu monien kanssa. Niin musta se on niin kuin tosi hyvä juttu, että tämmöinen ohjelma on tähän maahan luotu. Hieno kuulla. PK-yritykset vois tutkimusten mukaan kehittää hyvin paljonkin omaa liiketoimintaa nimenomaan tekoälyn avulla, mutta moni PK-yritys ei välttämättä uskalla siihen tekoälymatkalle lähteä mukaan juuri sen takia, että osaamista ei ehkä ole ja pelätään investointeja. Jos antaisit ohjeita sellaiselle yritykselle, joka tekoälymatkasta haaveilee, niin mitä kertoisit heille? No, ehkä ensimmäisenä se, että pikkasen kannattaa kyllä itsekin niin kuin perehtyä ja opiskella ja miettiä vähän niitä, että minkälaisia mahdollisuuksia on. Ja sitten miettiä se, niin kuin, että mitä dataa meillä on. Että se jotenkin, että jos sieltä datasta ei voi selvitä se asia, mitä ollaan selvittämässä, niin siinä ei tekoäly paljon auta. Että nämä kaksi asiaa nyt ihan ensimmäisenä. Sitten niin kuin sanoin tuossa, niin lähtisi silleen pienesti protoilemaan. Että oli se sitten, että tehdään jonkun firman kanssa pieni yhteistyö tai vaikka koitetaan löytää joku alan opiskelija tekemään joku pikkuinen harjoitustyö tästä niin kuin jostain pienestä osa-alueesta, mitä haluttaisiin ratkaista. Niin saadaan semmoista niin kuin tuntumaa siitä. Ja mä uskon, että missään firmassa johto myöskään niin kuin lataa niitä satoja tonneja saman tien pöytään, että tehkää vaan tekoälyratkaisuja, että kun nekin haluaa niin kuin jotain näyttöä siitä, että tämä voi onnistua. Mutta näillä eväillä ehkä, ja ehkä mä tuossa vähän aikaisemmin sanoin tämänkin asian, mutta just se, että sitä keskustelua ja vaikka just tulla tämmöiseen kiihdyttämään mukaan, jossa niitä keskustelukumppaneita tulee niin kuin ihan niin kuin väkisinkin useita kappaleita, että se ei ole mistään markkinamiehestä kyse tai ei niin kuin jää siitä kiinni, että olisi vaan sanoa jotain myynnillistä höpöhöpöä siihen, vaan että ihan niin kuin konkreettisia juttuja, että mitkä on ne riskit ja mitä pitää selvittää ennen kuin lähtee liikkeelle ja tämän tyyppisiä. Joo, eli se, että siellä ei ole myynti-intressi taustalla, kun käydään niitä keskusteluita, vaan oikeasti keskitytään yrityksen tarpeisiin ja toiveisiin. Juuri näin, ja se on, jos se tekoälyammattilainen on se myyntitakki päällä siellä kokouksessa ja sillä on se myyjä tuossa vieressä, niin sillä on ihan tietty tarkoitus sillä ihmisellä. Ja ne puheet on ehkä vähän toisenlaisia, kuin että mennään sitten neutraalisti vaikka johonkin tuonne korkeakoulun kuppilaan keskustelemaan jostain tämmöisestä tapauksesta, että miten ylipäätään joku asia voidaan ratkaista tekoälyn avulla, niin se näkökulma on ihan toinen. Sitten just tietysti se, että kannattaa itse opiskella vähän sen takia, että pystyy keskustelemaan niistä asioista edes jollain tasolla. Että se on, että muutenhan sitä on aika vietävänä sitten, että sitten pitää vaan uskoa, että tällä firmalla on tämmöisiä referenssejä, ne on tehnyt näitä juttuja ennenkin ja sen takia mä uskon tähän firmaan. Mutta kyllä se keskustelu on varmasti kummankin näkökulmasta paljon hedelmällisempää, jos myös niin kuin ostajalla on joku näkemys siitä, että mitä tämä vaatii meiltä ja onko meillä sitä, mitä tämä vaatii ja näin. Joo. Siinä on. Eli opiskele, etene pienin askelin ja sitten voisi oikeastaan tuon datan keskeisyyden kiteyttää niin, että mielikuvitus ja data ovat rajona sille, että mitä tekoälyllä voi tehdä. Kyllä. Ja se, niin kuin monesti puhutaan, niin se, että data on vaan, että sanotaan, että meillä vaan on sitä dataa jossain tuolla firman 10 tietokannoissa, niin se ei vielä niin kuin vie kovinkaan pitkälle, vaan oikeasti sitä pitää miettiä myös, että miten se data saadaan käyttöön, mitä me oikeasti tarvitaan tähän, että ihan yhtä lailla kuin meitä kaikkia, niin myös tekoälyratkaisua häiritsee se turha data, että totta kai siellä on niin kuin pyritään ja tavallaan niin kuin sitä kaikkea kohinaa eli turhaa dataa niin kuin voidaan jossain määrin
olla näkemättä tai että se malli ei niin kuin keskitty siihen, mutta myös on näitä esimerkkejä hyvin paljon, että tekoälyratkaisu näyttää ratkaisevan jonkun ongelman, mutta se ratkaiseekin oikeasti jonkun ihan toisen ongelman, mutta se vaan näyttää, että se ratkaisee sen ongelman, kunnes tulee sitten joku erikoiskeissi ja sitten huomataankin, että itse asiassa täältähän tulee ihan samoja tuloksia, vaikka me annetaan jotain ihan mielivaltaista dataa, koska se, minkä perusteella se malli tekee sen päätöksen tai luokittelun tai näin, niin se voikin olla ihan eri juttu kuin mitä me ollaan itse ajateltu. Niin sen takia sinne malliin ei kannata myöskään syöttää sellaista dataa, mikä ei ole relevanttia sen kannalta. Joo. Jos data on roskaa, niin tulokset on roskaa. Juuri, hyvin todennäköisesti. Kiitos, että tulit jakamaan meidän kanssa näitä teidän kokemuksia. Tällaiset keskustelut on kullanarvoisia sellaisille pk-yrityksille, jotka harkitsee tekoälymatkaa, sille lähtöä. Saavat paljon vinkkejä kantapään kokemuksista ja teidän prosessista. Ja tietysti me toivotetaan teille oikein hyvää menestystä teidän kokeilulle ja sitten sen viennille ihan tuotantoon asti ja asiakkaiden eduksi. Kiitoksia. Tämä on ollut mielenkiintoinen matka ja alkumetreillä ollaan, mutta että ihan taatusti tullaan kyllä näitä muitakin mahdollisuuksia löytämään ja toivotaan, että muutkin löytää tekoälyn kautta niitä asioita, mihin se soveltuu. Tietenkään kaikkeen ei sovellu, mutta... Se ei ole vasara, joka sopii jokaiseen naulaan. Juuri näin. Ja moni perinteinen menetelmä saattaa sopia tiettyihin asioihin huomattavasti paremmin ja halvemmalla ja helpommalla. Sitäkin kannattaa miettiä. Kiitos. Kiitoksia. Tämä on Tekoälytöissä podcast, joka on toteutettu tekoälyinnovaatioekosysteemillä kilpailukykyä PK-yrityksille eli AI-tiehankkeessa. Euroopan aluekehitysrahaston ja Uudenmaan liiton tuella edistämme PK-yritysten liiketoiminnan kehittämistä ja kasvua tekoälyratkaisuja hyödyntäen. Hankkeen toteuttavat Haaga-Helia ja Laurea ammattikorkeakoulut yhdessä tiiviin partneriverkoston kanssa. Lisätietoja AI-tiestä saat Haaga-Helian verkkosivuilta osoitteesta haaga-helia.fi.